Kalliomäki, Koski, Kruger, Sääskölahti, Koski, Heinonen ja sitten mennään. Pelaani Kalliomäki näyttää jälleen, että kestää tätä muun porukkaa. Kilpailuja 7 vuotta, hyviä ja huonoja sijoituksia on tullut Roskarttiin 2 vuotta ja viime vuonna Kapissa sitten 5. oli Sääskilahti. Ja nyt sitten sivuilla tulee tuosta nousemaan, että yhden pykälän on siirtynyt sieltä osa-alueelta Lisa Lenkille, eli 171. Samus otti Krugeen sitten, nämä on hyvin samanvärisiä nämä ajot. Toni Heinonen, 11-vuotias. Ja kilpailusaavutukset edessäpäin ja sulun salajutu, että maaliin pääsy. Siinä on tavoitetta. K&T rakennuspalvelu, TT-teitti, TCK Racing, MM Betoni, Lipa Betoni, Dan Teksti, Tool Point, Heimola Mua, Pappa Vetaala. Erityiskiitos huoltotiimille, näin kertoo sitten Heinosen Toni. Ja siitä tullaan sitten ruutulipulle ja katsotaan, mikä siellä on tuo. Tämä on paljon aika 2.39.09.2.39.